kanssa tommonen mielenkiintoinen Commodore 64. Tämä on täysin rempattu, kaikki konkat on vaihdettu. Ja siinä on jopa toi RF-modulaattorin sisällä olevat konkat on vaihdettu. Muutenkin on yritetty säätää vähän yhtä sun toista. Ja kuva tulee tällä hetkellä tuohon näyttöön, niin komposiitin kautta. Mielenkiintoista tässä on nyt sitten se, että tämä kuva on mustavalkoinen. Mä huomaan tämän kameran ruudun lävitse, että välillä se näyttää kamerassa siniseltä. Eli se on jostain hyvin pienestä kiinni tuo koneen värihommeli. Eli se on nyt sitten, oliko se kromasignaali, joka antaa värit tuohon. Niin katsotaan vähän, mistä se saattaa johtua. Ja kuva tosiaan on edelleen mustavalkoinen. Se vähän tuo kamera huijaa ja ottaa siihen jostain taikoa värejä. Eli katsotaan tuota TV-modulaattorin sisälle. Koska tämä kuva nyt kumminkin, vaikka se tulee tällä piuhalle, niin se kiertää tämän modulaattorin kautta. Muistaakseni tämän pitäisi olla värikylläisyys tämän talttapäähomman. Lähdetään säätää sitä ja kuvataan samalla. Katsotaan, missä vaiheessa saadaan värejä takas. Ei tapahtunut mitään. Tämän pitäisi olla ymmärtääkseni signaalivoimakkuus. Kuvataan vääntelyä. Eli näillä säädöillä ei tosiaan ole mitään tekemistä tuon asian kanssa. Vic-piirin vieressä on tommonen säätö. Sitäkin voitaisiin kyllä kokeilla. Vaikuttaako tuo? No niin, ja sieltähän me saatiin värit saman tien. Eli tämä näin, mikä on tässä. Niin tätä kun säätää, eli nyt meillä on siellä värit. Sitten kun mä säädän tätä näin, niin värit katoaa. Nyt meillä on mustavalkoinen kuva. Ja nyt meillä on värillinen. Värit poissa. Ja värit. Laitetaan se tuohon, missä värit näkyy ja noin. Eli näin korjattiin tämä 64 silleen, että saatiin siihen värit. Onkohan tuo Vic-piiri kauhean kuuma. Siihen pitää laittaa kyllä varmaan tuo siili tai kotelo sitten päälle. Mutta se olisi siinä tämä yksilö. Ei ollut sen monimutkaisempaa korjata. Eli näillä, mitä tuolla modulaattorin sisällä on, niin niillä ei näköjään nyt niin hirveästi ole vaikutusta tähän, mitä se antaa videoliitännestä. Jos mulla olisi antenni ulostulo, niin sitten varmaan olisi, ne nyt varmaan onkin sitten ihan päin persettä, mutta eihän näitä RF-modulaattoreita enää kukaan nykypäivänä käytä, kun ei ole oikein antenni sisääntuloa ja toisaalta kuvakin on aivan surkea. Eli ei muuta kuin se on fiksattu. Pistetään pellit takas kiinni. Näin. Morjens.